Isäntä itkee, kun vaimo lähti toiseen hiippakuntaan. Meni verhontaa, otti ja kuoli. Niin nuorena, mitä nyt teen? Fanni, Impi ja Edvardi, kun äitimme meni taivaaseen. Ja joulukin tulee. Oi voi! Oi voi! Eikä tässä vielä kaikki. Edvardi meni äidin perässä kuukautta myöhemmin ja me jäätiin kolmestaan. Oi voi, voi, oi! Konsta oli palkattu talon rengiksi, nainut talon tyttären Emilian. Heidät oli vihitty jouluna tuomaan päivänä. Oi voi, voi, oi! Konsta oli palkattu talon rengiksi, nainut talon tyttären Emilian. Heidät oli vihitty jouluna tuomaan päivänä. Ensimmäinen tytär Fanny syntyi maaliskuussa ja Impi seuraavana vuonna. Pari vuotta elettiin, tilan lämmössä rakkautta jaettiin. Jotain outoa tapahtui, kun Emilia Edvardi pojan sai. Hän ei koskaan toipunut ja jo ennen joulua nukkui pois. Oi Konsta, Konsta, Kallen poika, Fanny ja Impi, isän ihanat tytöt. Miten elämä jatkui, kun Emilia nuorena nukkui pois. 9 vuotta myöhemmin tuli Emma. Oi Emma, ihana Emma, Manun tytär. Konsta nai keväällä neitosen. 10 kuukauden päästä syntyi Kalle. Pariskunta sai 7 lasta, 5 poikaa ja 2 tytärtä. Konstan pitkä suru muuttui perheelliseen miehen onneen. Kalle, Eetu ja Janne tulivat ensin, sitten Nestori, Tyyn, Iida ja Eero, Konstan ja Emman ilona. Konstan suku jatkaa maailmalla kasvuaan. Yes, yes, taataa, joo ainakin. Oh, oh, oi Konsta, Konsta, Kallen poika, löysi uuden onnen.